niin se maksaa sitten 25 euroa se vene. Että sieltä tuleekaan muistaakseni 21 tulee sit se. Miltä nyt tuntuu? Siisti! Oikein festari meidän. Meillä on tää teltta jo valmiin ja kaikkea. Kuten näkyy. Kesti 10 minuuttia. Kesti 10 minuuttia pakata. Siis me saatiin semmonen uuden täyden saavaa omien vähänsä. Sami, mitäs tästä löytyy? Minun! Eikä omi ruokia saa olla. Ne ei jakaa. Mut Sami ei kiinnostunut. Onks jäämäs yöks tänne? Jäämäs viikoks tänne. Viikoks? No joo joo. Vai selvä. Mennäänkö tuli? Omia. Ja juodaan omia kaljaa. Jep jep. Se voi. Joo, mulla on paljon oikeempi. Miltä nyt tuntuu? Se piipittää koko ajan vaikka... Onks mä oikein johdus ollut? Onko tulos paras juhannus kuin mikä muu? Ei, sitä voi vielä sanoa. Mennään uimaa sitten, myrsky. Kyllä mennään. Okei, tässä nyt ei jotain. Se on mahtavaa. Mä ajattelin kyllä hallita itseni häntä. Olet humalassa mennä uimaa. Mä osaan olla. Niin, mikä on fiilis tällä hetkellä? Tää on ihan jees ollut. Ja siis just sit jotain. Syöty kyllä ihan sikon. Niin. Niinpä niin. Olen poikani melkä päivittäin oivan suurella sun maahan pojaan kuljaan. Olen poikani melkä päivittäin. Minä en ole. Suurella sun maahan pojaan kuljaan. Aika hyvin. Aika hyvin. Sami tekee töitä. Kuinkas nyt silleen? Olen just tekemässä afkaa. Tollasia herkkumähtöjä täällä olisi tarjolla. Ja sit tossa on meidän hieno notski tottakai. Niin mut tunnistaa. Meillä ohjelmistas tällä. Tällaista. Tällaista on. Hello, my name is Jimmy Poppins. Päivän jälkeen on Earl. Historia.
juhlia on